Tervetuloa seuraamaan Pommijätkien 3. tuotantokauden avausjaksoa. Minun nimeni on ARI ja olen Pommijätkien huipputehokas tekoäly. Toimin heidän henkisenä tukenaan ja myös teidän oppaananne läpi tulevien jaksojen. Toivotankin oikein mukavaa ja opettavaista matkaa räjähteiden, tieteen ja viihteen pariin. Aloitetaan raudasta. Se on elinehtomme. Se on veressämme ja maamme sydämessä. Sitä on planeetallamme niin paljon, että sillä määrällä täyttäisi kaikki valtameremme 600 kertaa. Suurin osa siitä on kuitenkin todella syvällä, maan ytimessä. Ilman tätä planeettamme valtavaa rautaista sydäntä emme voisi elää täällä. Se aikaansaa maan magneettikentän, joka suojaa meitä auringon tappavalta hiukkassäteilyltä. Ensimmäiset ihmiset, jotka osasivat sitä hyödyntää, keräsivät sen talteen pudonneista meteoriiteista. Myöhemmin sitä opittiin pelkistämään malmista. Kansat, jotka osasivat kesyttää raudan, menestyivät. Annettiinpa tuolle ajalle nimikin. Rautakausi. No niin, runoilut sikseen. Raudasta saatiin yhä lujempaa, kun siihen opittiin sekoittamaan muita alkuaineita. Alettiin puhua teräksestä ja teollistumisesta. Se tarkoitti yhä suurempia koneita, kulkuneuvoja ja rakennuksia. Mikään tehdas ei pystyisi enää tuottamaan eikä yksikään nosturi nostamaan kokonaisuutta yhtenä kappaleena. Teräksisiä kappaleita piti oppia liittämään toisiinsa niiteillä. Vaikka apuna olikin jo koneita, työmäärä oli valtava. Valtamerilaivan yksi niitti saattoi painaa useita kiloja, ja suurin osa jouduttiin takomaan paikalleen lihasvoimin. Titanikissa oli 3 miljoonaa niittiä. Sitten se keksittiin. Hitsaaminen. Siinä kaksi metallinpalaa saatiin sulautettua toisiinsa, kuin ne olisivat yhtä ja samaa kappaletta. Kaarihitsaus on kuin jatkuva salamanisku pienoiskoossa. Valokaari on yhtä kuuma kuin auringon pinta, ja se sulattaa minkä tahansa teräksen yhtenäiseksi velliksi. Parhaimmillaan hitsaaminen on kuin taidetta, suorastaan hypnoottista katsottavaa. Robotitkin opettelivat ensin hitsaamaan ja vasta sitten tanssimaan. Mutta kuinka kestävä on hitsaussauma? Suomalainen hitsauslaitevalmistaja Kemppi haastoi pommijätkät testaamaan äärirajoja, tai ehkä käymään jopa rajan takana. Voitaisiinko hitsaamalla valmistaa teräksestä pommin kestävä laatikko? Tässä ei voi muuta kuin hävitä. Tänään ollaan täällä pommipuiston alueella ja tutustutaan käsikranaatteihin. Tänään käytetään tämmöisiä amerikkalaisia tai amerikkalaisen mallin mukaan tehtyjä M67 granaatteja. Ja näissä on semmoinen 180 grammaa räjähdysainetta sisällä. Tänään katsotaan, että minkälaista jälkeä tää tekee erilaisiin kohteisiin. No niin. Posti on jaettu. 3, 2, 1. Hetkinen Lauri, meidätkö laittaa polkupyörän lukkoa tänne keskelle maaseutua? Joo, on vähän huonon näköinen seutu, että ajattelin, että näin kallis pyörä mennään oversize. Hypoteettinen tilanne, että haluat varastaa tämän polkupyörän. Nyt se hyvä idea pistää käsikranaatti tähän lukon päälle. Ja mitä tää fillari tykkää siitä? 3, 2, 1. No, lukko aukes monestakin kohtaa.
tää polkupyörä, niin tästä on sanotaan, että tää alue tässä, että tämähän on ehkä 1/800 polkupyörästä. Niin mä sanoisin, että tää on suurelta osin hyvä idea. Suoraan tuolta Escobarin varastolta pirkka jauhoja. Ja me tehdään sellainen käsikranaattiräjähdys, että meillä on käkkäri, mikä ympäri vaan sitten laitetaan 20 kiloa vehnäjauhoja. Räjäytetään. 3, 2, 1. Pahoin pelkään, että tämäkin nahkasohva on räjähtämässä palasiksi. Vai voinko olla mitenkään väärässä? Ei, kyllä tämmöinen suunnitelma on, että sen verran piereskelty sohva on kyseessä, että Henkan emäntä käski hävittää sen. Jees, sitten laitetaan tuo käsikranaatti tuonne sohvan sisään ja katsotaan, miten se käyttäytyy. 3, 2, 1. Yksinäinen kuivausrumpu, käsikranaatti käsittelyssä. Deep down, I know I'm a fighter. Deep down, I know my desires. Everybody thinks that I'm just a liar. They don't know what I got inside ya. I'm the one to fight fire with fire. I'm the type who never lets me get tired. Mess with me and they never will find ya. Yeah. People tell me I won't get it. They don't know me 'cause I'm cold winning. Always in the ninth, I close innings. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up missing. I'ma be the one that knows my mission. You gon' be the one with no ambition. I'ma make you take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice, that 40-yard dash. Always look for it, no, never look back. I just spit the truth, better listen to my facts. Get me up in the booth and I put them on a blast. When I spit the truth, they all listen to the wrath. Got nothing to lose, so I put the pen to bed. That's what I do, hard work always lasts. And the pain's not an act, though it hurts real bad. But you have to attack what you want to attract. Or you're gonna look back and regret what you lack. Everybody knows that's a fact, yeah. I just want my words to impact, yeah. I just want my words to all last, yeah. Not sorry if I put you on blast. They know just what they see. Nyt oltiin erittäin tietoisia siitä, että millaisten voimien kanssa oltiin tekemisissä. Seuraavaksi piti suunnitella räjähdyksen kestävä laatikko, johon apua meille tarjosi yritys nimeltä Spevelt Service Oy. Ensin kuitenkin piti näyttää toimitusjohtajalle meidän käsikranaattivideo. Tää on paha. Oi. Tohon kuntoon menee perä, niin mitä me Lasse tehdään? Nyt tehdään vaan kunnon raudasta laatikko, jos haluat kestää tollasen paineen. 50 milliä nyt minimissä seinämää pitäisi olla, että se ei ratkee paineen voimasta. Laatikosta piti tehdä järeä, ja se oli sanomattakin selvää. Laatikon yhden sivun pituudeksi määrättiin 500 millimetriä, ja metallin paksuudeksi 50 millimetriä. Leikkaustyön jälkeen laatikon sivut asetettiin niin, että saumat pystyttiin täyttämään hitsaamalla. Hitsaustyöt tulisi kestämään vähintään 2 päivää ja hitsauslankaa kulumaan uskomattomat 3800 metriä. Kempin WeldEye-järjestelmällä pystyttiin seuraamaan työn etenemistä reaaliajassa. Ohjelmaan syötettiin ensin laatikon tiedot ja mitat, jonka jälkeen pilvipalvelussa ohjeet siirtyivät suoraan hitsauslaitteeseen. Tämän jälkeen hitsauslaitteista tuli älyllisiä, jotka pystyivät säätämään itseään tarkasti sitä mukaan, kun hitsaustyöt etenisivät. Tässä äärimmäisessä räjähdystestissä ei nimittäin ollut varaa huonolle hitsaukselle. Hitsaustyö oli vihdoin valmis, mutta seuraavaksi tapahtuikin jotain ihmeellistä. Laatikko tultaisiin nimittäin lämpökäsittelemään. Hitsauksen ja perusaineen rajapinnassa, eli muutosvyöhykkeellä, tapahtuu hiilikatoa, eli aineen kovettumista. Toiselta nimeltään karkaistumista. Karkaistun materiaali on kovaa, mutta terävissä iskuissa helposti lohkeavaa.
Käsikranaatti voisi ollakin tälle karkaistulle osalle kohtalokasta. Lämmittämällä laatikko kokonaan hehkuvan punaiseksi, eli noin 700 asteiseksi, saadaan rajapinnoilta vetäytyneet hiiliatomit palaamaan takaisin paikoilleen. Näin karkaistuminen saadaan katoamaan ja metalli palaamaan takaisin omaan pehmeämpään koostumukseensa. Nyt on ollut kappale 8 tuntia lämmityksessä ja saavuttanut 700 asteen lämpötilan. Purkataan, miltä metallikuutio näyttää. Se on vähän lämmin. Komea pökälä. Nyt se on neutralisoitunut, että se on yhtä puuta. Hiiliatomit on löytänyt oikein paikkansa. Ei ole heikkoa kohta. What I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Siis mä oon kyllä todella tyytyväinen tähän niin kuin mittasuhteeseen. Tavallaan näyttää, että se voisi kestää, se tavallaan kun vertaa tätä kokoa siihen tulipalloon, mikä tulee, niin kyllä sillä melko ahdasta on. Se mitä me katsottiin niistä aikaisemmista high speed-klipeistä, Penon tulipallon kokoa, joo, niin se on yli 3-metrinen tulipallo siinä. Joo. Kiinteä kuution kivi. Siihen riittää keskelle 60 gramman räjähdepanos saamaan sen kiven halkeamaa tai kokkareiksi. Nyt me käytetään tuolla laatikossa 180 gramman penoräjähdystä ja meillä on 0,5 metrin laatikko. Kuusi, viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi. Siis on se uuden elämä. Tää oli sensaatiomainen juttu. 3, 2, 1. Kempin haaste oli nyt onnistuneesti suoritettu, sillä hitsaamalla pystyttiin todellakin saamaan aikaan laatikko, joka kestäisi räjähteiden valtavan paineiskun. Onnittelut vielä tästä. Väittäisin, että pommijätkä tuntien. Tämä ei kuitenkaan jää vaan tähän. Hei, onko tämä meidät vanha tuttu frendi? Joo, tämä ei ole ekaa kertaa Orimattilan ilmatilassa. Tämä on täällä ulkoilu aikaisemminkin. Et silloin käytettiin ruutia, tänään käsikranaatteja. Pitäähän se saada selville, kuinka korkealle 50 kilon alasin voisi lentää, mikäli se asetetaan tarkasti laatikon avonaisen reijän päälle. Panoksena käytetään samaa 180 gramman painekäsikranaattia. 3, 2, 1. Toisaalla, mutta muistoja ei saa vakoi saamalla. Mut ei pystytä tähän yksin, tarvitaan sut. Tää on se ilta, jota niin kauan venannut. Jos aika pysähtys tähän hetkeen, ja se mitä teet kaikus ikuisuuteen. Mitä kertoisit sun läheisilles nyt? Mitä sanoisit niille, jotka on jo lähtenyt? Tää on se sekunti, ei ole muuta sekuntia.